Moikka kaikki ja tervetuloa uuteen videoon. Mä oon täällä taas pitkästä aikaa jakamassa teille lääkisaiheista videota. Se mun aiempi lääkisvideo oli tosi pidetty. Ainakin mä oon itse tosi innoissani taas tekemässä tästä aiheesta videota. Tää video on kaupallisessa yhteistyössä MAFY-valmennuksen kanssa ja tässä mä tuun jakamaan teille opiskeluvinkkejä liittyen lääkiksen pääsykokeeseen. Mä tuun keskittyä tässä videossa muutamiin eri avainasioihin, mitkä mun mielestä on tärkeitä. Mutta ennen kuin mennään noihin vinkkeihin sen tarkemmin, niin yksi asia sun pitää tehdä itselle selväksi, jos sä oot hakemassa lääkikseen. Kysy oikeesti itseltäsi, miten paljon sä haluut tätä, oot sä valmis tekemään tämän kaiken duunin. Sun pitää saada se motivaatio lähteä täältä sun itse sisältä, koska muuten sä et tuu jaksaa sitä prosessia ja vetää sitä täysillä. Mulla kaikista isoin motivaatio oli ehdottomasti mun viimeisimpänä hakukertana, koska mulla oli niin monta pettymystä jo takana. Mulla ei ollut mitään ongelmaa yrittää psyykkaa itteeni aamulla kirjastoon tai pitkän päivän jälkeen lukea vielä yksi tunti, koska se fiilis, että mun on vaan pakko päästä sisään, mä en halua kokea sitä pettymystä enää, oli niin suuri ajatus koko ajan. Jos sulla ei ole sun tavoite koko ajan 100%:sena mielessä, niin tää prosessi tulee olemaan sulle tosi vaikea. Joten koita listaa itsellesi vaikka 3 syytä, miksi sä haluat tätä niin paljon, ja yritä pitää nämä syyt koko sen lukuprosessin ajan sun mielessä. Ne tulee motivoimaan sua ja antaa sulle voimaa niitä vähän heikompina hetkinä. Mä ainakin itse uskon henkilökohtaisesti, että asenteesta on tosi paljon kiinni tässä. Koska sä itse päätät, miten paljon sä oot valmis tekemään töitä, joten sun täytyy vaan asennoitua tähän oikein. Ja mä oon ihan varma, että joka ikinen, joka on vaan valmis tekemään tarpeeksi töitä, niin pystyy tähän, koska mäkin olen pystynyt tähän. Mutta mennään nyt näihin mun vinkkeihin. Ja ykkösenä mulla on, että oikeasti hanki itsellesi valmennuskurssi. Tähän kokeeseen tulee olemaan niin paljon materiaalia, ja tässä ei pärjää vaan sillä, että sä opiskelet asiat. Tässä on tosi paljon opiskelutekniikoista, vastaustekniikoista, koetaktiikoista, mitä sun pitää tietää ja taktikoida, koska kilpailu on niin kova. Valmennuskurssit auttaa sua tässä. Ja itse mä voin koko sydämestäni suositella MAFY-valmennusta, koska mä voin oikeasti sanoa, että heidän ansiosta mä pääsin viimeinkin sisään, koska he auttoi mua tajumaan, missä asioissa mä takkuilin siinä kokeessa, mikä mun opiskelutekniikassa vaan oli väärin, että vaikka mä kuinka paljon luin ja laskin, niin mä en vaan oppinut sisäistää niitä asioita, niin MAFY auttoi mua tässä. MAFYlla on siis periaatteessa 3 eri tyyliä hankkia valmennuskurssi. Ensimmäinen on se perusvalmennuskurssi, missä sulla on lähiopetusta, eli sä saat sen MAFY-netin materiaalin, mutta sä käyt myös lähiopetuksessa oppitunneilla, missä on opettaja paikalla, sä voit kysyä koko ajan häneltä apua. Sitten on etäkurssi, josta on 2 eri variaatiota. Toinen on se, että sä saat itsellesi ne materiaalit, sä käyt myös niissä harjoituskokeissa ja sä saat opiskelun ohjaajan itsellesi, kuka soittelee sulle sitten pitkin lukuprosessia. Ja sitten viimeisempänä on pelkkä itseopiskelumateriaalipaketti, jossa sä saat vaan ne materiaalit itsellesi, sulle ei tule opoa, joka soittaa sulle. Sä et pääse niihin harjoituskokeisiin paikan päälle saliin, mutta sä saat ne kokeet itsellesi, että sä voit tehdä ne kotona. Valmennuskurssien tärkeydestä kertoo mun mielestä se, että mä en tiedä varmaan yhtään mun koulukaveria lääkiksestä, jolla ei olisi ollut valmennuskurssia. Valtaosalla oli MAFY, ja itse asiassa Helsingin hampaalle sisään päässeistä 45% oli MAFYlaisia, joten tadaa, se kertoo ainakin ehkä jotain sen hyödyistä. Ja MAFY-valmennuksen hyvät puolet tulee varmasti esille tämän videon aikana pikkuhiljaa, koska tämä video pohjautuu mun omaan hakuprosessiin MAFYn kanssa, mutta mä haluan nostaa kuitenkin muutaman tärkeimmän pointin tähän ihan alkuun, mitkä mun mielestä oli ratkaisevia tekijöitä. Eli ensinnäkin sitä materiaalia on ihan jäätävästi, mutta se kaikki tulee olemaan sen MAFY-netti-applikaation sisällä, eli sun ei tarvii raahaa mitään 8 fysiikan kirjaa ja 8 fysiikan kirjaa, 5 biosan kirjaa, 5 kemian kirjaa, vaan ne kaikki tulee olemaan sen applikaation sisällä. Seuraava hyvä juttu heissä on tämä opo. Mä oikeasti kiitän vieläkin joka päivä mun opoa, kun se jakso kuunnella mun panikointia ja stressailua ja valittamista, ja silti se jakso vastaa mulle ihanan rauhallisesti. Ja se teki niin hyvää, että joku kertoi sulle, miten sun pitää lukea, mikä sun lukusuunnitelma on tällä viikolla. Ja siitä sai niin paljon henkistä tukea ja apua, että oikeasti
Se oli ihanaa. Kolmas supertärkeä juttu oli se, että MAFY-valmennus järjestää simuloituja harjoituskokeita. Mun kohdalla niitä oli 8 kappaletta ja ne järjestetään koesalissa. Ja saat siellä paineen alla ihan kun se olisi normi, oikea pääsykoe. Joku muu ihminen tarkistaa sen kokeen, sä saat sen takaisin. Ja sun pisteet suhteutetaan niihin muiden kokeen tekijöiden pisteisiin. Ja sen perusteella muodostetaan aina semmoset käyrät, josta sit voidaan suhteellisesti arvioida, olisit se päässyt sisään ja mihin kaupunkiin. Ja ne oli niin hyviä. Mä sain hiottua siinä mun koetaktiikan ihan huippuunsa ja lievennettyä myös sitä mun koen jännitystä, koska kun mä menin tekemään sen pääsykokeen, se oli periaatteessa mun sen vuoden 9. pääsykoe. Mulla oli 8 jo takana, joten mun olo oli tosi itsevarma. Ja sit neljäntenä eli viikana ihan vaan se MAFY-netin applikaatio. Se on niin hyvin tehty, siinä on listattuna loogisessa järjestyksessä kaikki, mitä sun pitää osata. Kaikki on väännetty rautalangasta. Mä opin niin paljon enemmän siitä appista kuin lukios varmaan ikinä. Kaikki laskut on siinä. MAFY-netti vaan huolehtii sun puolesta lukuaikataulusta, kertaamisesta ja oikeiden asioiden opettelusta oikeassa järjestyksessä. Joten jos oot hakemassa lääkikseen nyt tänä vuonna ja et ole vielä hankkinut valmennuskurssia tai mietit semmoisen hankkimista, niin mun numero 1 suositus menee todellakin MAFYlle. Ja mä laitankin tonne alas suoran linkin MAFY-valmennuksen sivuille. Sitten seuraavaksi puhutaan vähän aikatauluttamisesta, joka on niin tärkeässä roolissa, koska kyse on niinkin pitkästä opiskeluajasta kuin syksystä toukokuuhun asti. Sulla pitää olla joku suunnitelma, miten sä lähdet pureutumaan niin isoon materiaaliin niin pitkässä ajassa, niin että sä et uuvuta ittees. Ja ensimmäisenä mä sanonkin, että oikeesti aloita ajoissa. Sä tulet tarvitsee niin paljon tasasta työtä, että sä saat saavutettua itsellesi optimaalisen rutiinin. Ja näin ollen sä et myös uuvuta ittees täysin, koska kun sä aloitat ajoissa, sun ei tarvitse tykittää mitään 8 tai 9 tunnin päiviä 7 kertaa viikossa, vaan sä voit pitää ne tunnit inhimillisempinä ja sä saat pidettyä myös vapaa-päiviä, mitkä on tosi tärkeitä tässä prosessissa. Yksi todella yleinen syy, miksi ei tulla pääsee sisään, varsinkaan ekana hakukertana, on se, että aloitetaan liian myöhään, kun ei ole vielä kokemusta tästä prosessista, ja sä saatat olla esimerkiksi vielä abi, jolloin sulla on myös ylioppilaskokeet viemässä aikaa, ja sit sitä aloittamista tulee vaan siirrettyä ja siirrettyä eteenpäin, ja lopulta sä huomaat, että sun aika ei vaan tuu riittää sisäistää kaikkea. Ja tästä sulle seuraa, että sä et tuu saavuttaa kunnollista lukurytmiä, vaan se on tosi epäsäännöllinen, ja tää johtaa siihen, että toivottua tulosta ei tuu. Siihen valmistautumiseen käytetty aika on lähes suoraan verrannollinen sun mahdollisuuksiin päästä sisään, joten mitä aiemmin sä aloitat, sitä paremmat mahdollisuudet sä itsellesi annat. Sun on myös hyvä tehdä itsellesi sopiva lukusuunnitelma, ja siinä lukusuunnitelmassa on tärkeää ottaa huomioon sun oma kestävyys pitkällä tähtäimellä, koska sä tulet oikeasti opiskelemaan todella tiiviisti sinne toukokuun puoleen väliin asti. Eli mieti, että millä tahdilla sä jaksat lukea sen monta kuukautta ilman, että sä et uuvuta ittees. Koska jos sä uuvutat ittees vaikka puolessa välissä joulun aikoihin, niin se tulee vaikuttaa sun oman hyvinvointiin niin negatiivisesti. Ja se tietysti taas purkautuu sit siihen, että sun lukeminen kärsii ja sen tehokkuus laskee. Ja voi tulla myös burnout ja sulta jää ehkä päiviä, viikkoja, jolloin sä et vaan pysty lukemaan, koska sä oot niin uupunut. Jos itsestä alkaa tuntua sillä, että saattaa huomaa itsessä väsymyksen merkkejä, niin kannattaa kysyä itseltään nämä muutama kysymys ja vähän kartoittaa sitä omaa tilannetta. Eli tarkkaile sitä, miten sä jaksat lukupäivän viimeisinä tunteina keskittyä. Opitko sä jotain uutta joka päivä? Tuntuuko uusi lukupäivä tai uusi lukuviikko ihan hyvältä aloittaa ja sulla on ihan energiset fiilikset siihen? Saatko sä nukuttua miten hyvin? Harrastatko sä liikuntaa tarpeeksi usein? Näetkö sä myös sun kavereita ja onko sulla vapaa-aikaa tehdä myös niitä kivoja juttuja? Ja jos sä vastaat useampaan näihin ei, niin sit kannattaa miettiä ehkä tuntien vähentämistä, koska se alkaa kuulostaa vähän siltä, että sulla saattaa olla kerääntynyt liikaa uupumusta. Ja se on ehdoton no-no ja tosi paha juttu sun lukemisen kannalta, jos sä ajattelet, että mitä enemmän mä luen, sen parempi, niin se ei välttämättä ole niin, koska sen lukemisen on säilyttävä tehokkaana, eli ei se määrä, vaan se laatu. Ja vaikka susta tuntuisi tosi pahalta ajatella, että ei, mä en voi höllää, mä en voi vähentää mun tunteja, niin oikeesti mä voin lupaa sulle, että yksi vähän kevyempi viikko, luet vaikka 2 tai 3 tuntia vähemmän, niin se ei todellakaan tuu tuhoamaan sun mahdollisuuksia pääsykokeessa. Ja siksi kannattaakin ehdottomasti pitää viikossa ainakin yksi ihan täys vapaa päivä. Et lue yhtään, et laske yhtään, yrität, että et edes mieti sitä tulevaa koetta. Ja mä itse pidin viime vuonna aina viikonloput täysin vapaina ja se teki niin
niin hyvä. Mulla oli perjantaina aina ihan superhyvä fiilis lähteä lukee, kun mä tiesin, että mä pääsen sitten sen jälkeen viettää viikonloppuun ja palautuu kunnolla. Ja sitten mä jaksoin taas maanantaina aloittaa tosi energisillä fiiliksillä uuden viikon. Ja vapaapäivät kannattaa käyttää semmoisen oikeasti mieluisaan tekemiseen itselle, koska silloin kun ihminen tekee itselle mieluisia ja ihania asioita, niin se myös oikeasti palauttaa kaikista parhaiten tuommoisesta aktiivisesta lukutyöstä. Minkä verran olisit hyvä lukea ja milloin aloittaa ja milloin lisätä niitä määriä, niin mä itse aloitin silloin syyskuun puolessa välissä. Ja olisinko mä lukenut ihan alkuun yhden tai kaksi viikkoa vaan 20 tuntia viikossa, eli oikeasti vaan 4 tuntia päivässä. Ja alkuun mä en lukenut bilsaa ollenkaan, eli ihan tasan puoliksi fysiikkaa ja kemiaa. Ja tää oli mulle uusi juttu, koska mä olin ennen aina siitä mun ekasta päivästä vikaan pääsykoepäivän asti lukenut kaikki 3 yhtä paljon. Ja se oli vähän huono juttu, koska bilsaa ei oo mitään järkeä aloittaa tykittää joskus syyskuussa niitä ykköskurssin juttuja, sitten kakkoskurssin ja koska sitten kun ollaan toukokuussa ja sä oot saanut ehkä kerran, ehkä 2 kertaa luettuna ne asiat, niin sä et todellakaan tuu muistaa, mitä sä oot opetellut niitä ykkös- tai kakkoskurssin nippelitietoja joskus syksyllä. Joten bilsa kannattaa aloittaa sitten vasta vähän myöhemmin ja lisätä sen määrää sitten, mitä lähemmäs koetta tullaan. Ja lopulta, kun sä oot saavuttanut fysiikassa ja kemiassa ihan täydellisen laskurutiinin, niin tyyliin ikan kuukauden sä voit vaan tykittää bilsan nippelitietoja. Ja sitten siinä kokeessa ne kaikki on sulla kirkkainen mielessä, kun sä oot just kerrannut ne ja sä tiedät kaiken. Kuitenkin sen parin viikon jälkeen, kun mulla oli 20 tuntia viikossa, se nostettiin 25 ja sillä mä vedin aika pitkälle uuden vuoden jälkeenkin. Ja sitten keväällä se nostettiin 30, mutta ihan lopussa mä jaksoin lukea 35 tuntia viikossa, koska mä olin aloittanut niin kevyesti, mulla oli energiaa, mä en ollut todellakaan uupunut ja mulla oli vaan niin iso motivaatio lukea, niin mä jaksoin hyvin vetää myös niitä 35 tunnin viikkoja. Ja tossa mä huomasin konkreettisesti sen, että sun ei ole mitään järkeä aloittaa heti lukea jotain 8 tuntia tai 10 tuntia päivässä, niin kuin oli ollut mun aiempana hakukertana, jolloin mä olin niin puhki, mä olin niin rikki, mä olin yksi hermoraunio, koska silloin mä pyrin lukea 8 tuntia joka päivä, ja jos mä en sunnuntaina enää jaksanut sitä 8 tuntia lukea, mä olin niin pettynyt itteeni, mä piiskasin itteen, että vitsi sä oot huono, kaikki muut lukee tänään, että miten sä et jaksa lukea, mä olin niin hermoraunio, se oli ihan hirveetä, ja se ei todellakaan tuottanut toivottua tulosta sit siinä kokeessa, joten vaikka tuntuu ihan pelottavalta aluksi lukea vaan niitä 4 tunnin päiviä, niin kuten näette, niin tulosta tuli ja mä pääsin sisään. Ja oikeesti silloin vikana hakukertana mä jopa ihmettelin, että miten mä voin näin hyvin, että mä jaksan nähdä kavereita, mä jaksan käydä salilla, mä kävin jopa paljon kaikissa blogitapahtumissa, vaikka mulla oli niistä kyllä vähän huono oma tunto, että mun pitäisi oikeesti olla lukemassa, eikä vaan jossain kilistelemässä skumppaa. Vaikka koe lähesty, niin mä vaan olin tosi energinen ja mä mietin, että miten tää vuosi oli näin helppo, että mä en oo yhtään uupunut. Ja mulla oli vaan tosi hyvä fiilis kaikesta. Mitä paremmin te ite voitte, sitä tehokkaammin te pystytte lukee, jolloin inhimillisemmät tuntimäärät on enemmän kuin ok. Tässä suuressa roolissa, joka mahdollisti tämän kaiken mulle, oli mun ihana opo, joka kertoi mulle, että minkä verran mun pitää lukea, mitä mun pitää lukea. Ja ilman häntä mä en olisi ikinä osannut aikatauluttaa mun vuotta noin hyvin, tai uskaltanut ylipäätään aloittaa niin pienillä tuntimäärillä. Mutta hän oli ammattilainen tässä asiassa, ja saanut Mafyltä hyvän koulutuksen tohon opona toimimiseen, joten oikeasti kiitos mun opo. Eli tää opo soittaa sulle siis aina about 2 viikon välein. Alkuun te kartoitatte, että minkälainen sun tilanne on. Ja sen perusteella tää opo sit fiksaa sulle semmosen sopivan suunnitelman. Me seurattiin koko ajan sitä mun kehittymistä. Ja me aina 2 viikon välein tehtiin mulle aina se tuntisuunnitelma. Ja se jakosuhde, mikä osuus tästä 25 tunnista tulee ole bilsaa, mikä fysiikkaa, mikä kemiaa. Ja se oikeasti oli niin hyvä. Mä suosittelen tätä opoa joka ikiselle. Mä en tiedä, onks tää Mafyn appi muuttunut kuin paljon nyt tässä muutaman vuoden aikana, mutta Mafyssähän näkyy nää käyrät näin, miten sä etenet. Eli toi tumma käyrä on se sun tavoitekäyrä ja punainen on sitten se, miten sä lasket. Ja se mun opo näkee myös nää käyrät ja se näkee, mitkä tehtävät mä oon tehnyt. Ja tämän perusteella me sit mietitään, että miten mä jatkan seuraavilla viikoilla. Eli opo siis antaa sulle tukea, apua, motivaatiota,
auttaa sua suunnittelemaan sun tunnit ja päivät ja viikot. Ja Opon kanssa käydään läpi myös ne pääsykokeet, eli hän saa sen sun kokeen nähtäville ja katsoo, minkälaisia virheitä sä oot tehnyt, mistä tehtävästä sä oot aloittanut, yms. Ja hänen avulla katsotaan ja hiotaan myös sitä koetaktiikkaa, joka oikeasti on halleluja. Mulla ei ollut aiemmin mitään hajua siitä koetaktiikasta, mutta kun MAFU-valmennus ja Opo sen mulle opetti, niin valaistuin. Sitten vielä päivän sisäisestä aikatauluttamisesta, niin mä itse suosittelen sitä, että kannattaa lukea about tunnin sykleissä, ja silloin ainakin itse olen vähän puhelin riippuvainen, joten mun oli pakko jättää puhelin aina takin taskuun, ja takki mulla oli naulakos äänettömällä lentokonetilassa ja ties mitä. Ja tässä puhelin jonnekin huitsin nevaraan. Ja toinen on se, että kannattaa lukea just tunnin sykleissä, koska MAFYn kokemuksien mukaan kellekään ei ole mitenkään hirveän tehokasta lukea yli 60 minuuttia putkeen, koska siinä vaiheessa ei ehkä pysty enää niin tehokkaasti omaksumaan sitä tietoa, vaan about tunnin jälkeen on hyvä pitää semmoinen pieni 50 minuutin breikki, vähän nollata sitä, vähän nosta seisoo, kävelee, pyöritellä hartioita ja käsiä ja vähän silleen ja sitten taas keskittyy uuteen juttuun. Ja tässä on tärkeää siis, että se 60 minuuttia on oikeasti tehokasta työaikaa. Ja tässä mun avaintekijänä oli se, että laitoin aina ajastimen pyörimään. Oikeasti laskin koko sen 60 minuuttia ihan näin, mä en tehnyt mitään muuta. Jos mä havahdun vaikka tuijottaa seinää vähäksi aikaa, niin mä laitoin sen ajastimen pauselle. Kun mä olin saanut tsempattua itteen, niin mä laitoin sen ajastimen takas päälle ja jatkoin teorian lukemista tai laskemista. Ja näin ollen mä sain mitattua aina päivän päätteeksi oikeasti tehokasta työaikaa. Eli vaikka mä menin 7 kirjastoon ja luin vaikka 5 tuntia, niin se ei todellakaan tarkoittanut sitä, että mä pääsin 12 kotiin, vaan mä lähdin joskus 2 tai 3, koska se oli oikeasti laskettuna sitä tehokasta työaikaa 5 tuntia, plus mun tauot, plus mun lagaamiset tai muut, jolloin se kello ei käynyt. Ja sitten kun puhutaan tästä tehokkaasta lukuajasta, jolloin se kello saa olla pyörimässä sulla päällä, niin silloin tärkeintä ei ole se, että sä saat niitä laskuja laskettua silleen trrrr, ihan sairaan tahil, ihan sairaan monta, vaan tässäkin on oikeasti paljon tärkeämpää laatu kuin määrä. Ja sun tavoitteena on oikeasti oppia ja sisäistää ne asiat. Tavoitteena ei ole saada tehtyä kaikista eniten tehtäviä. Seuraavaksi puhutaan vähän rutiineista. Ja se on oikeasti prioriteetti numero 1, kun sä alat valmistautua lääkiksen pääsykokeeseen. Ne rutiinit on niin tärkeitä, koska puhutaan niin pitkästä lukuprosessista. Se tulee kestää monta kuukautta ja sä et tuu jaksaa sitä, jos sulla ei ole rutiineja sun tukena, jotka oikeasti automatisoittaa sitä tekemistä ja helpottaa sitä tekemistä niin paljon. Koska se on vähän sama juttu, että kun käy salilla esimerkiksi. Eli ekoja kertaa, kun sä alat aamuisin menemään salille, sulla on tosi nihkeä herätä sua yhtään huvittaisi mennä, sun tekisi niin mieli vaan skippaa. Ne ekat kerrat on tosi vaikeita. Mut sit kun sä saat muutaman viikon pakotettua itses menee sinne, niin 3. päivänä ei sul tuu mieleenkään, että sä skippaisit enää sen aamusalin, koska sä oot tehnyt sitä jo niin pitkään ja sä et ajattele sitä, että sä herät, laitat treenikamat päälle ja meet. Ja ihan sama juttu on tässä lukemisessa. Sen takia, niin kuin mä aiemmin mainitsin, on tärkeää aloittaa ajoissa, että sä voit kokeilla ja löytää itsellesi ne parhaiten toimivat rutiinit. Mulla itselleni toimi parhaiten se, että mä aloitin työskentelemään aina aamulla. Mä menin 7 kirjastoon, luin siellä sinne about iltapäivään asti ja pääsin sit samaan aikaan pois, kun mun poikaystävä pääsi koulusta. Niin sit meillä oli aina illat vapaata ja se rytmitti mun päivää tosi hyvin ja mä pystyin olla tyytyväinen itteeni. Ja mun ei koko ajan paukuttanut päästä, että lue, se koe on toukokuussa, lue. Vaan mä pystyin oikeasti rentoutumaan ja sitten oli aina mielekästä aloittaa seuraava päivä. Ja keväällä mulla varsinkin toimi toi aamulla kirjastoon, iltapäivällä kotiin todella hyvin, koska mä en silloin ollut töissä enää. Mut syksyllä mun piti kuitenkin käydä siellä jonkun verran. Ja vaikka mä sain syksyllä ne vaaditut tunnit täyteen, niin se oli silloin niin paljon rankempaa, koska mun päivät vaihteli tosi paljon. Joskus mulla oli vapaa päivä, mä sain luettua ihanasti aamulla. Iltapäivä oli vapaata. Joskus mulla oli aamuvuoro, mä olin 6-4 töissä ja mun piti 2 alkaa lukea. Se oli ihan hirveetä, mä en ole yhtään tottunut aloittaa opiskelua 2. Se oli jotenkin tosi masentavaa, että normisti mä pääsen tähän aikaan pois, mutta nyt mulla on vielä kaikki työ edessä ja mä en osaa iltaisin keskittyä enää ollenkaan.
Ja joskus mulla oli taas niin, että mä menen 7-2 kirjastoon, pääsen 2:00, mulle ihan snadisti mun lukutunnit vajaaksi. Mä menin töihin 8-9, pääsin kotiin, mä en ollut yhtään palautunut. Koska me oltiin niin alkuvaiheessa lukuprosessia, niin mä sain puserrettua itteni lukeen ne tunnit, mutta se oli niin paljon vaikeampaa kuin ilman niitä säännöllisiä rutiineja, jolloin kaikki tapahtui samaan aikaan. Ja MAFY-valmennuskin sanoo, että rutiinien luominen pitäisi olla sun prioriteetti numero 1, kun sä alat valmistautua lääkiksen pääsykokeeseen. Mä itse huomasin sen tärkeyden, kun syksyllä mulla ei ollut ne niin hyviä, kun taas keväällä ne oli. Ja mulla oli paljon parempi fiilis ja mä olin paljon energisempi, vaikka mä olin periaatteessa lukenut jo paljon pidempään, niin mun olisi periaatteessa pitänyt olla uupuneempi. Sitten kolmantena puhutaan opiskelutekniikasta, joka on, kuten nämä kaikki, niin hurjan tärkeä juttu. Ja huono opiskelutekniikka onkin yksi yleisimmistä syistä myös, minkä takia ei päästä sisään. Ja tämä esiintyy varsinkin, jos sulla on toinen, kolmas, neljäs, ties kuinka mones hakukerta. Ja nyt mä pureudun vähän niihin syihin, että miksi niin käy. Koska mä oon itse ollut tällainen ihminen, mun opiskelutekniikka oli eräältä osa-alueelta todella vajaa, mutta MAFYnetin ansiosta mä selätin tämän vaikeuden. Opin siitä virheestä pois ja pääsin vihdoinkin sisään. Ensimmäinen asia opiskelutekniikassa on, onko sun opiskelu aktiivista vai passiivista. Passiivista on esimerkiksi se, että sä vaan istut ja luet vaikka Bilsa kirjaa tai seuraat vaan suoraan opetusta, et ehkä kirjoita siitä mitään ylös. Tällöin se kaikki tieto on valmiiksi pureskeltu, valmiiksi selitetty. Kaikki tuntuu silloin tosi yksinkertaiselta. Tällöin sulla ei tapahdu omaa aktiivista oppimistyötä. Sun aivot ei joudu itse pähkäilee, miten tää kaava oikeesti menee. Ainoa tehtävä on siis vaan painaa se sun ulkomuistiin, joka ei ole kovin hyvä paikka muistaa asioita, koska sitä asiaa ainakin lääkiksen pääsykokeessa on aivan sairaan paljon. Aktiivinen opiskelu taas on sitä, että sä kirjaimellisesti lasket jotain laskua tai kirjoitat vaikka esseevastausta ilman kirja-apua. Ja tällöin sun aivot joutuu itse kohtaamaan sen ongelman. Sä joudut itse miettimään sun päässä, mitenhän tää menee. Koittaa ehkä miettiä jotain loogista päättelyreittiä. Tällainen tiedon hakeminen suoraan omasta päästä ilman kirjan tai opettajan apua on tietysti paljon raskaampaa, paljon vaikeampaa, paljon hitaampaa, mutta semmoinen se koetilanne tulee olemaan kans. Ja tämmöistä aktiivista työtä tekemällä sä näet, että mihin sun osaaminen oikeasti riittää. Ja se on paras mahdollinen mittari tähän tulevaan valintakokeeseen. Sitten jossain vaiheessa, kun sä et vaan tiedä, silloin sun pitää yrittää katsoa kirjasta, painaa se päähän ja jatkaa tätä aktiivista opiskelua. Ja silloin sulta tulee taas tää tilanne, sä joudut yrittää hakea sun mielestä joku asian. Ja kun sä oot just tarkistanut sen, sä meet sitä reittiä ja muistat hakea sen sieltä. Ja sit sä ekaa kertaa muistat sen asian itse. Ja kun tällainen reitti toistuu tarpeeksi monta kertaa sun mielessä, että sä joudut pitkään miettimään, ajattelemaan, miten tää asia meni, jotain loogista päättelyreittiä pitkin, sä pääset vihdoin sinne ja sä muistat sen ja näin tapahtuu oppimista. Ja kun tää tiedon hakeminen omasta päästä toistuu tarpeeksi usein ja tiiviisti, niin tän tiedon muistaminen helpottuu ja nopeutuu. Ja tätä kautta sulla on mahdollisuus oppia tekee monimutkaisempia tehtäviä, tekee sovelletumpia tehtäviä, ja niitä tulee olemaan siinä pääsykokeessa. Ja fysiikassa ja kemiassa se koe tulee pääosin olemaan vain laskuja niiden osalta, ja laskemaan sä et opi lukemalla teoriaa, vaan laskemaan sä opit laskemalla, kun sä saat luotua itsellesi ja jäätävän laskurutiinin. Se on ainoa, millä sä tuut pärjää siinä kokeessa, joten laske oikeesti, älkä lue vaan niitä teorioita. Vaikka se laskeminen tuntuisi epämukavalta, niin silloin se kertoo siitä, että sä tarvit harjoitusta siinä. Biologia on sitten tietysti ainoa, missä se on valitettavasti enemmän vaan lukemista, mutta siinäkin on tärkeää sitten jotenkin soveltaa sitä aktiivista opiskelua, eli itse yrittää piirtää ajatuskarttoja jostain aihealueesta, yrittää kirjoittaa esseevastauksia, ja MAFYnettihän kysyy sulta sitten hirveän määrän Bilsan kysymyksiä, siellä on monivalintoja, mutta siellä on myös pidempiä vastauksia, ja siinä oppii paljon paremmin kuin vaan, että yrittää lukea sen aihealueen. Kun sä vastaat oikeasti niihin kysymyksiin kirjoittamalla, niin sä näet oikeasti, että mitä sä osaat. Aktiivisen opiskelun lisäksi hyvään opiskelutekniikkaan kuuluu kertaaminen. Ja varsinkin jälleen kerran, kun tässä prosessissa on kyse niin pitkästä ajasta ja niin suuresta määrästä opittavaa asiaa, niin se kertaaminen on niin tärkeetä. Monet saattaa ajatella, että ei ole aikaa kertaamiselle, että on paljon tärkeämpää opiskella enemmän, opiskella uusia nippelitietoja, että sen parempi, mitä enemmän asioita osaa. Kertaaminen ei ainoastaan palauta niitä asioita sinä hetkenä sun mieleen, vaan se myös
pidentää sitä aikaa, miten pitkään sä tulet muistamaan jonkun asian. Ja sellainen ihminen, joka ei kertaa tarpeeksi, niin ajattelee ehkä, että se kertaaminen ei ole just niin tärkeää, että mieluummin vaan opettelen enemmän ja enemmän uusia asioita, koska mitä sen parempi, mitä enemmän mä osaan eri juttuja. Sä et tuu muistaa jotain sulle aluksi vaikeaa asiaa sen jälkeen, kun sä oot sen yhden kerran osannut oikein. Ja tässä Muffinetti on just loistava, koska se aina kysyy jokaisen tehtävän jälkeen, että osasitko vai et. Ja jos sä vastaat en, niin se kertaa sen sulle automaattisesti. Sä voit itse muuttaa niitä päiviä, mutta avaut 1-3 päivän jälkeen, se kysyy sen sulta uudestaan. Niin kauan kun se menee väärin, se tulee aina uudestaan 1-3 päivän päästä. Ja näin ollen sä tulet tankkaa sitä tehtävää niin pitkään, että sä oikeasti osaat ratkaista sen. Ja kun sä vihdoin saat laitettua siihen joo, niin se saattaa tulla toisena kertauksena vielä sitten noin 2-3 viikon päästä. Senkin ajan pystyy muuttaa itse, mutta noi oli about semmoset keskiarvot, mitkä Muffinetti itse säätää ainakin alkuun. Ja tää oli niin hyvä juttu, koska en mä itse ikinä muistais palata kaikkiin niihin tehtäviin, mitä mä en oo osannut ekalla tai tokalla yrittämällä. Tää pakotettu kertaaminen oikeesti on aika raaka, kun se näyttää sulle, että vaikka mä oon eilen oppinut jonkun asian tai luullut oppineeni, ja sitten se tuleekin parin päivän päästä mulle uudestaan, ja mä oon silleen, aha, tää on tää. Mut sit kun mä alan kirjoittaa sitä vastausta, niin mä tajun vaan, että ei hitto, mä en muista, miten se meni tarkalleen. Ja se herättää, että hei, sä osasit tän eilen, niin ei tarkoita sitä, että sä osaat sen huomenna. Joten aivan nerokas tekniikka. Se on varmaan oikeesti yksi isoimmista syistä, että mä pääsin sisään, kun se pakotti mut laskeen niitä ärsyttävimpiä, vaikeimpia laskuja vaan uudestaan ja uudestaan ja uudestaan, kunnes mä vihdoin tajusin ne ja opin ne. Sitten kolmas opiskelutekniikkaan liittyvä juttu on mulle henkilökohtaisesti se mun kompastuskivi, nimittäin mekaaninen laskeminen vs. analyyttinen laskeminen. Mä en ollut ikinä ajatellut, minkälainen laskija mä oon, mutta yleisesti ottaen mä ajattelin aina, että mä oon huono laskee, mä oon tosi huono tekee soveltavia tehtäviä ja mä oon oikeesti ollut tosi huono matikassa. Ja se johtuu siitä, että mä olin mekaaninen laskija. Mä en oikeesti opetellut, miten joku kaava menee, vaan mä opettelin aina sen yksittäisen tehtävän malliratkaisuineen. Ja mä en tajunnut sitä ennen. Ja tää mekaaninen laskutapa johtaa siihen, että sulla tulee tosi heikko ymmärrys kaikista aiheista. Sulla ei tuu semmoista vankkaa osaamista. Ja kun sä lähet niiden heikkojen perusteiden päälle rakentaa sitä isompaa ja syvempää osaamista, sä et tuu oppin niitä, tai se oppiminen tulee olemaan vielä hatarampaa ja vielä hatarampaa, kun sulla ne perustukset on niin huonossa kunnossa. Ja siinä vaiheessa, kun tämmönen ongelma huomataan, niin sitä on tosi vaikea lähteä korjaan, koska sulla ei ole mitään yksittäistä ongelmaa, että okei, tää sähkökurssi on se, mitä mä en osaa, vaan se on niissä kaikissa kursseissa, koska sä et oikeesti ole ymmärtänyt yhdestäkään kurssista oikeesti kunnolla yhtään mitään. Sä oot oppinut yksittäisiä laskuja sieltä täältä, mutta sä et ole itse oppinut oikeesti sitä aihetta. Ja tää oli se mun ongelma. Mä olin tosi paha mekaaninen laskija. Se voi olla aika vaikea tunnistaa ja mä en todellakaan ollut tajunnut sitä itse ennen kuin mä aloitin Muffyn ja mä juttelin mun opon kanssa ja me todettiin, että tää on mun iso ongelma. Tässä on nyt muutamia eri kohtia, minkä perusteella sä voit yrittää hahmottaa itse, oot se mekaaninen laskija. Ja mekaanisella laskijalla on yleensä niin, että kun se näkee uuden tehtävän, niin se alkaa miettiä, että missä aiemmassa tehtävässä on ollut tällaisia muuttuja. Ja sitä kautta alkaa miettimään, että mitähän kaikkia kaavoja mä oon silloin käyttänyt. Ainakin, okei, no tää aallonpituus on ollut esillä ainakin tämmöisessä kaavassa, no mä kirjoitan tän ylös. Ja sitä kautta yrittää kaivella muistista jotain samanlaisia kaavoja, tai semmosia kaavoja, missä ne muuttujat, joita siinä laskussa kerrotaan, niin esiintyi. Sitten kun on saanut koottua niitä tarpeeksi, alkaa pyörittelemään niitä, yrittää vähän sijoitella niitä ja katsoa, että miten mulla jäisi silleen, että mä saan ratkaistua tämän kysytyn jutun. Tai sitten, jos kyseessä on kertaustehtävä, minkä on laskenut jo aiemmin, niin silloin vaan miettii, okei, tää oli tää, missä kysyttiin tätä pallon kitkakerrointa. Mitenhän se alkoi? Siinä tehtiin ekana se kuva, sitten siinä piti ratkaista se G, sitten siinä piti ratkaista se kulma, ja joskus siinä piti laskea sitten se pituus, että saa sen kulman. Ja tälle yrittää miettiä, että miten se edellinen malliratkaisu meni. Mä saatoin valokuvaa muistimaisesti muistaa sen malliratkaisun, miltä se näytti. Ja mä yritin vaan sen saada mun päähän, että miten tää meni. Että mä oikeasti osasin tän vielä eilen. Ja sitä kautta koitin muistaa sen. Ja sit kun lasku menee väärin, niin mä katsoin sitä malliratkaisua. Ja mä oon silleen, ai niin, mä en muistanutkaan, että tässä oli vielä tää yksi juttu. Että ensi kerralla kun tää tulee, niin muistakin, että tässä oli 6 vaihetta eikä 5 vaihetta. Mä olin tämmönen laskija. Ja se just on mekaanista laskemista. Sä koetat vain ulkomuistista miettiä aiempia tilanteita, aiempia malliratkaisuja ja sen perusteella yrittää oppia.
ja ulkomuistista hakeminen varsinkin sit siinä kokeessa paineen ja kiireen alla on ihan hirveetä. Sä et tuu saamaan mitään tulosta sen paineen alla, sä et muista ees niitä pieniä juttuja, mitä sä oot ehkä oppinut. Mutta miten tästä voi sitten oppia pois ja millainen se analyyttinen laskutapa sitten on? Analyyttinen ratkaisutapa alkaa niin, että kun sä luet sen tehtävän, niin sä yrität oikeasti kuvitella sun mielessä, että minkälainen todellinen luonnon ilmiö tässä nyt kuvataan. Mitä luonnonvoimia tässä oikeasti tapahtuu, miten ne oikeasti menee, mitkä asiat tässä on vuorovaikutuksessa toistensa kanssa ja minkälaisilla voimilla. Mitkä taas ei ole vuorovaikutuksessa, mitä voimia tässä tilanteessa ei ole ollenkaan. Sä koetat oikeasti miettiä kokonaisuutena, että minkälainen todellinen kuvattu ilmiö tässä nyt on. Ja tätä kautta sä saat loogisesti ymmärrettyä, mitkä muuttujat tässä laskussa tulee olemaan tärkeitä sillä perusteella, että mitkä tässä luonnon ilmiössä oikeasti on voimassa. Ja niiden perusteella, kun sä saat oikeat voimat valittua, niin sä saat valittua myös oikeat kaavat. Toki tämän vaikeimmissa laskuissa joutuu käyttämään ulkomuistia ja muistaa jotenkin, että missä eri kaavoissa jotkut muuttujat esiintyy. Sä joudut ehkä pyörittelemään niitä sen verran, että sä saat itsellesi lopulta oikean määrän muuttujista sen laskun ratkaisua varten. Mutta pääpointtina on oikeasti se, että sun pitää yrittää loogisesti ymmärtää, mitä tässä tilanteessa tapahtuu ja mitkä on oleellisia tämän laskun kautta. Että et sä ota ulkomuistista vaan jotain turhaa kaavaa, jossa se yksi muuttuja ehkä esiintyy, mutta se ei ole yhtä relevantti sen laskun tai luonnonilmiön kannalta. Ja tämmöisessä tilanteessa, kun lasku menee väärin, se mekaaninen laskija vaan katsoisi suoraan sen malliratkaisun ja yrittäisi muistaa, miten se menee. Mutta analyyttinen laskija katsoo sen ratkaisun ja yrittää oikeasti ymmärtää, että okei, miksi mun mielestä tämä voima kuuluu tähän, miksi mun mielestä tämä voima oli oleellinen, mutta malliratkaisussa se ei ollutkaan. Ja sitten ymmärtää sitä kautta, että okei, ei tällä painovoimalla ollutkaan tässä tilanteessa merkitystä. Ja sitä kautta oppii, että okei, muista kun tulee tämmöinen tilanne, niin tässä on tää, tää ja tää voima, mitkä on oleellisia. Ja sitä kautta tapahtuu oppimista. Pyritään oikeasti ymmärtämään sen malliratkaisun sanoma ja ymmärtämään, että miksi tämä oma tapa oli väärin, miksi mä en voi tehdä näin. Miksi matemaattisten lakien mukaan se vaan menee näin. Ja ymmärtää oikeasti se, koska kun asian ymmärtää, se on paljon helpompi muistaa. Ja siinä vaiheessa, kun sä osaat oikeasti loogisesti ratkaista sen tehtävän ja myös selittää, miksi juuri nämä voimat ja nämä kaavat on tässä ratkaisussa esillä, niin silloin sä voit siirtyä turvallisesti eteenpäin, koska sulla on niin vankka ymmärrys siitä aiemmasta, niin sä voit alkaa rakentaa sun osaamista pidemmälle. Ja sitä kautta myös, kun asiat opettelee kerralla ajan kanssa heti tosi perusteellisesti, niin sä et joudu enää palaamaan niihin ja tällöin sä vältyt ajanhukalta. Eli sen takia ei kannata oikeasti edetä niihin mihinkään vaikeampiin tai soveltavimpiin tehtäviin ennen kuin sä oikeasti osaat ne perusasiat kunnolla analyyttisesti, koska muuten ne soveltavat tehtävät tulee olemaan sitä ajanhukkaa, kun sä alatkin ratkaisemaan niitä mekaanisesti, kun sä et oikeasti osaa niitä perusasioita ja sä et voi alkaa ratkaisemaan niitä analyyttisesti, kun sä et osaa tehdä analyyttisesti edes niitä perusjuttuja ja silloin se sun laskutapa menee herkästi sinne mekaanisen puolelle. Ja se taas ei ole ollenkaan hyvä juttu sen pääsykokeen kannalta ajateltuna. Analyyttinen oppiminen pidentää siis asioiden muistamista, kun sä pystyt muodostamaan loogisia päättelyreittejä sun päähän. Sun ei tarvii muistaa jotain ihan jäätävää kokonaisuutta, vaan kun sä oikeasti ymmärrät, miten erilaiset ilmiöt ja tapahtumat menee ja liittyy toisiinsa, niin riittää, että sä muistat jonkun perusasian ja sä muistat, miten asiat kytkeytyy toisiinsa, niin sun ei tarvii muistaa sitä viimeistä asiaa täällä, kun sä pystyt sen ongelman kohdatessa vaan etenee loogisesti sen päättelyketjun sun päässä, että jos tää on näin, se johtaa tähän, jolloin on mahdollisuuksia tää ja tää, mut koska on näin, niin tehdään näin, ja sit sä osaat, ja se on paljon helpompi muistaa, kun sä osaat ne yhdistävät tekijät ja kaiken loogisuuden, kuin se, että sä yrittäisit ulkoa vaan muistaa, että on tämmönen juttu, tämmönen juttu, tämmönen juttu, mutta sä et osais yhdistää niitä asioita ollenkaan keskenään. Ja tää on se analyyttisen oppimisen ja laskemisen hienous. Sitten vielä näihin opiskelutekniikoihin liittyen muutama mun lempparivinkki. Eli ykkösenä on se, että aina laskuissa piirrä kuva. Sen ei tarvi olla mikään mestariteos, sun ei tarvi osaa piirtää. Silloin kun sä piirrät sen kuvan, sun on pakko lukea se tehtävä kokonaan, että sä saat ne kaikki mainitut asiat siihen kuvaan mukaan. Tällöin sä et unohda mitään arvoa, sä tuut oikeasti perehtyneeksi siihen kysymykseen kunnolla. Ja näin ollen sä myös hahmotat
kaikkien kappaleiden suhteet toisiinsa, ehkä jopa etäisyyksiä, suuntia, mihin suuntaan ne voimat menee. Se auttaa sua tosi paljon hahmottaa ja ratkaisee sitä tehtävää. Vaikka sä aluksi lukisit monta riviä, niin saat sille, okei, onpas tässä paljon asiaa, mutta kun sä piirretkin kuvan, niin se saattaakin jo tuntua siinä vaiheessa paljon helpommalta tehtävä. Ja siinä on myös se juttu, että meidän aivoissa on rajallinen kapasiteetti, minkä verran asioita me voidaan pitää sillä hetkellä mielessä. Niin kun sä saat kaikki ne arvot ja asiat ja suunnat ja sen alkuasetelman sille tehtävälle ulos siihen paperille, niin sä et joudu koko ajan miettiä sitä, niin sä pystyt käyttää sen koko sun aivokapasiteetin pelkästään siihen ongelman ratkaisuun. Sun ei yritä tarvii miettiä sun päässä sitä kuvaa, vaan sä näet sen tässä, ja se nopeuttaa sun ongelman ratkaisua, kun sun aivokapasiteetilla on enemmän tilaa miettiä sitä itse ongelmaa. Ja toinen vinkki on se, että yritä vaikeata tehtävää aina vähintään 15 minuuttia, koska jos sä vaan lukaset sen ja oot silleen, ei hitsi, tää on tää ärsyttävä sähkötyyppi, en mä osaa tätä, mä katon suoraan vaan ratkaisun ja luovutat, niin ei, koska toi on sun omien virheiden niin kun poissulkemista, ja vaikka se tuntuu epämukavalta, niin vaan niin sä opit niitä, että sä teet niitä, joten yritä oikeasti sitä tehtävää, koska silloin sun päässä tapahtuu sitä analyyttistä ja aktiivista oppimista, kun sä joudut oikeesti yrittää hakea sun päästä, no minkä verran mä oikeesti osaan tästä asiasta, sä näet millä tasolla sä oot siinä, ja sä saatat jopa yllättää itses ja muistaakin jotain asioita, mitä sä et ois uskonut, että sä osaat. Mutta jos kuitenkaan se vaikea tehtävä ei ratkee, niin älä kato heti sitä malliratkaisua, koska sulla on vielä mahdollisuus antaa itsellesi oppia siitä tilanteesta. Kato ekaksi se pelkkä numeerinen vastaus, sä voit saada siitä vähän jotain osviittaa. Se numeerinen vastaus voi auttaa jo tosi paljon sua sen virheen löytämisessä. Jos kuitenkaan sekään ei auta, ja sun on pakko alkaa katsoa sitä malliratkaisua, niin aloita katsoa sitäkin hitaasti vaihe vaiheelta, eli et läjätä sitä kokonaan sun eteen, vaan katsot eka ykkösvaiheen ja toteat silleen, joo, tää löytyy myös mun vastaukset, näin mä oon tehnyt, tää oli siis oikein. Katot seuraavan, ja sit vasta, kun löytyy joku eri juttu, minkä sä oot tehnyt, niin tsekkaa se, ja sit lähde koita sen perusteella tehdä se uudestaan. Ja näin, että sä otat mahdollisimman paljon irti kuitenkin siitä malliratkaisusta, ja yrität silti saada itses oppimaan siitä. Ja sit kolmantena vielä, mistä mä vähän periaatteessa jo mainitsin, eli omista virheistä oppiminen. Ja se on oikeesti sun paras opettaja ikinä, ja sen takia sun on just tehtävä niitä kaikista ärsyttävimpiä tehtäviä, ja se voi tuntua vaikealta myöntää ne omat heikkoudet, ja sun on pakko kohdata sun heikkoudet, koska ne on ne asiat, mitkä tulee koituu sun ongelmaksi siinä pääsykokeessa. Joten ittees vaan otat niskasta kiinni ja alat tekemään niitä kaikista vaikeimpia ja ärsyttävimpiä aihealueen tehtäviä, koska et sä mitenkään muuten voi oppia niistä. Ja niitä virheitä niissä vaikeissa laskuissa saa todellakin tehdä, koska virheiden kautta se oppiminen tapahtuu. Sä voit oppia myös itsestäsi, millainen virheiden tekijä sä oot ja millaisia virheitä sä yleensä teet. Eli kun sulla menee joku väärin ja sä tarkistat sen, niin sä et vaan mekaanisesti hyväksy sitä, että okei, nyt mulla oli tässä vaan tämmönen virhe, vaan yritä oikeasti analysoida, että minkälaisia virheitä sulla yleensä tulee. Onks ne vaikka niitä, että sä piirrät aina kuvissa jonkun voiman aina väärään suuntaan ja sen takia ne laskut menee väärin, vai onko se, että sä pyöräset välivaiheessa aina väärin, ne on aina niitä pyöristysvirheitä, mitä sulle tapahtuu. Ja silloin, kun sä tiedät tosi spesifisti ne tyypit, millä lailla sä teet virheitä, niin sä osaat pureutua ja keskittyä niihin paremmin ja olla ekstra tarkkana niissä vaiheissa, milloin niitä tilanteita voi tulla. Näin sä saat aktiivisesti hyödynnettyä sun virheitä ja sä pystyt kääntämään ne lopulta sun voitoksi. Ja se nyt kaikista tekniikoista ja aikatauluista ja muista, koska neljäs tärkeä tekijä, kun sä valmistaudut lääkiksen pääsykokeeseen, niin on se sun läheisten tuki. Koska ne on ne sun voimavarat, ketkä pitää sut pystyssä niinä vaikeimpina hetkinä. On tosi mahtavaa, jos sulla on semmosia ihmisiä ympärillä, jotka hakee samaan aikaan sun kanssa sinne, koska ne tietää tasan tarkkaan, miltä susta tuntuu, minkälainen se työmäärä on ollut, minkälainen se tulee vielä olemaan, ne tietää tasan sen stressin, mikä siitä on. Mutta lisäksi on myös tosi hyvä, että sulla on semmosia ihmisiä, jotka on ihan eri elämäntilanteessa, ei ole koskaan fysiikkaa vaikka laskenutkaan, koska silloin semmoiset ihmiset osaa antaa sulle semmosia näkökulmia, mitä sä itse siinä sun lääkiskuplassa et pysty edes käsittämään, ja sekin saattaa auttaa sua. Esimerkiksi mulla teki tosi hyvää puhua aina mun äidin kanssa, koska mun äiti osasi antaa semmosia yleismaailmallisia ja mieltä avartavia ja jalat takaisin maahan palauttavia vinkkejä ja näkökulmia, mitä mä en vaan saanut itse ajateltua silloin, kun mä elin siinä
lääkismaailmassa niin täysillä, niin se osasi palauttaa mut maan pinnalle, että mikä elämässä on oikeasti tärkeää ja miten hyvin mulla on asiat. Niin se ainakin teki mulle itselleni tosi hyvää. Eli jos sulla vaan on mahdollista, että sun lähipiiristä löytyy erilaisia ihmisiä, niin käytä kaikkien heidän tuki hyödyksesi, koska he varmasti haluaa auttaa ja tukea sua tässä asiassa. Ja tässä oli ei kaikki mun vinkit, koska tästä aiheesta mä voisin puhua ikuisuuksia, mutta suurin osa ja mun mielestä tärkeimmät asiat, mitä tulee ottaa huomioon, kun hakee lääkikseen. Mä toivon niin paljon, että tästä videosta oli sulle hyötyä ja apua ja että tää antoi sulle jotain uutta kokeiltavaa, motivaatiota, energiaa, tahtoa ja kaikkea mahdollista. Mä en tietenkään kaikkia Muffinetin salaisuuksia voi tässä paljastaa, mutta tässä oli kuitenkin tosi paljon jo kerrottu heiltä ja heidän viisauksiaan, ja mä en todellakaan tietäisi näitä kaikkia, jos mulla ei olisi ollut heidän etäkurssia käytössä. Joten jos olet hakemassa lääkikseen ja harkitset valmennuskurssia tai jotain etäkurssia, niin please harkitse Mafyä. Mä en voi kuin suositella sitä koko sydämestäni. Mä toivon, että mä olisin itse saanut Mafyn käyttööni jo mun ensimmäisellä hakukerralla, mutta mä en vaan valitettavasti tiennyt tästä kurssista silloin. Mä laitan tonne alas siis linkin Muffinetin sivuille, ja siellä on myös ihan mahtavia tarinoita muilta hakijoilta, miten he on päässyt, mitä vinkkejä he jakaa. Jos teillä on jotain kysymyksiä vielä, mihin te haluaisitte vastaukseen, niin laittakaa mulle niitä vaikka Instagramissa, Roosa Mononen, tai sitten vaan tämän videon alle, niin ehkä mä kuvaan uuden lääkiskysymysvastausvideon. Ja jos sä oot aloittamassa lääkikseen hakuprosessia, tai sä oot hakemassa minne tahansa muualle kouluun, niin ihan hurjasti tsemppiä ja voimia. Mä tiedän, että sä tulet pysty siihen, kunhan sä vaan itse asennoidut siihen oikein ja hankit itsellesi oikeat eväät ja ihmiset ympärille. Ja muistakaa, että silloin kun tuntuu rankalta, niin miettikää sitä fiilistä, kun sä tulet onnistuu. Se